No niin, mä oon siis Jaakko Linnakangas, 15-vuotias vantaalainen. Mua kiinnostaisi tietää, että miten te aiotte taata julkisen liikenteen toimivuuden jatkossakin pääkaupunkiseudulla. Jatkossakin. Siihen voisi vastakysymyksen esittää, että toimiiko joukkoliikenne oikeasti tällä hetkellä pääkaupunkiseudulla. Ydinkeskustassa Helsingissä toimii tosi hyvin, mutta mitä kauemmas me mennään, niin sitä huonommin se mun mielestä toimii. Ja sitä huonommin varsinkin niin kuin poikittaisliikenne toimii. Tavallaan keskuksesta keskukseen, jos haluaa mennä vaikka Espoon keskuksesta Myyrmäkeen, niin se on ihan tolkuttoman hankalaa. Joutuu monta kertaa vaihtamaan vehjettä. Espoon sisällä kun liikkuu, joutuu liikkumaan helposti pari kolme vaihtoa tekemään, että pääsee ihan siis keskuksesta keskukseen. Ja niin ei pitäisi olla. Miten se pitäisi järjestää? HSL on hyvä organisaatio, mutta ehkä niin kuin asiakaspalautetta pitäisi kerätä enemmän. Ehkä pitäisi enemmän kiinnittää huomio siihen, miten oikeasti ihmiset liikkuu. Että tavallaan seurattaisi sitä, että miten matkustaja A liikkuu paikasta yksi paikkaan kaksi. Eikä, että meillä on vaan niin kuin olemassa olevia bussilinjoja, mitä tällä hetkellä on, ja annetaan niitä vaan olla semmoisina. Joo, eli Tero Luukkonen ja Espoon nuorisopalveluista. Tämä on yksi aiheista, mikä nousee aina. Meillä on tämmöinen Espoossa on tämmöinen money meet, eli nuorten tämmöinen hanke, missä nuoret voivat kertoa ajatuksia, kehittämisideoita. Yksi on tämä julkinen liikenne. Ja juuri kuten sanoit, niin nimenomaan esimerkiksi Espoosta Helsinkiin pääsee kyllä vaivattomasti, mutta Espoon sisällä ja esimerkiksi Espoosta Vantaalle on paljon vaikeampaa. Ja kyllä HSL on aina tarttunut, että on ottanut huomioon jossain määrin näitä, ainakin yrittäneet kuulla nuoria, että miten tätä voitaisiin järjestää paremmin nimenomaan tuolla ei niin keskustassa, vaan vähän syrjemmässä. Mutta varmasti parannettava on, mutta vaikea kysymys, mä uskon, että nuorten ääniä kuunnelman ja niitä, niin saadaan varmasti painetta sinne päätöksentekoon myös. Mun nimi on siis Tommi Laitio, mä vastaan kulttuuri-, liikunta-, kirjasto- ja nuorisopalveluista Helsingissä. Niin jos katsoo, mitä tässä ikään kuin on tehty tai ollaan tekemässä, niin meillä on avattu tämä kehärata just, joka helpottaa tosi paljon just tätä Vantaan, Espoon ja Helsingin välillä liikkumista. Ja sitten nyt avattu tuo Raidejokeri ensin bussilinjana ja kohta raidelinjana, joka yhdistää kaupunginosia just tälleen poikittain. Ja sitten Länsimetrokin aukeaa kohta. Ja sitten suunnitellaan sitä uutta kruunusiltaa, joka menisi ikään kuin Kruunuvuoresta keskustaan, siihen tulisi se iso silta. Niin itse asiassa musta Helsingissä tehdään ainakin nyt tosi, ja pääkaupunkiseudun laajemminkin tehdään tosi hyviä päätöksiä, just esimerkiksi tämän raideliikenteen lisäämiseksi. Niin, Länsimetro aukeaa kohta vai aukeako sittenkään? Mites? Sitähän on aika monta kertaa sitä, on niinku, sitä aikataulua venytetty, että... Kyllä Länsimetro tänä vuonna aukeaa. Okei, no niin. Kiitos. Kiitos.